sitten kun huomattiin se vaatekaappi tuonne vauvahuoneeseen, niin siinä vasemmalla puolella oli vaan ainoastaan kaksi hyllyä ja sitten oikealla puolella vaan yksi. Niin se jäi niin paljon semmoista turhaa tyhjää tilaa, mitä voi käyttää. Ja käytiin hommaamassa sitten hyllylevyä ja mä mittaamalla leikkasin sitten sopivaa kokoa. Leveys oli täysin oikea, mutta se syvyys olisi nadisti pidempi, niin siitä sitten takapuolelta pieni pätkä pois. Eli siitä löysi toi hylly kans paikkansa ja siihen tuli kaksi hyllyä ja tälle puolelle tuli kans kaksi. Saa sinne paremmin sitten säilytettyä vaatteita tai laitettu järjestykseen. Pinnasenkö meni vauvahuoneeseen ja vauvan olisi ajatus tänään nukkua ekaa yötä omassa huoneessa. Ja mä pääsin nyt autotallipuolelle. Työkaluseinä jollain määrin rupeaa olemaan ihan hyvällä mallilla. Siihen on lenkkejä, voimia reikkelenkkejä laitettu ja hylsyt on tuossa ja jatkovarret ja mitä nyt on muuta meisseliä siinä. Ja mä ajattelin, että nyt mä lähden tuolta takavakaa ja irrottaa jotain tukivarsia, koska ne kaikki menee sitten pulverimaalattavaksi kanssa tässä talven aikana. Ja ajattelin, että sitten täältä lähtee purkaa. Eli mä otan ihan ekana tosta vakaajatangon irti, koiraluut irrotan siitä ja ottaa ton takavakaajan. Ja mullahan oli peränpuslat hommattu, ne tulee sitten vaihtumaan sinne ja otetaan sieltä kaikki aika lailla irti. Joo, eli tukivarsiin mä sain tosta irrotettu nyt ja sen vakaajan tangon. Eli sieltä on lähtenyt useampi tukivarsi. Käytännössä vetarit ottaa takaata irti ja sit päästään kelkkaa tiputtaa. Toki tuolta noin ylätukivarret ja iskarit ja kaikki muutkin. Mutta, pikkuhiljaa se sieltä. Otetaan täältä takapäästä kaikki alas. Siinä on noin tukivarsia ja niveliä ja tossa on itse vakaajan tanko. Ne on nyt irrotettu siitä. Joo, päivä vaihtunut taas tässä välissä, on ollut aivan törkeä kiireistä. Tosiaan nyt kun on vauva syntynyt, se on nyt 2 kuukautta ja tuntuu, että päivät menee koko ajan niin kuin, ne on vaan niin kiireisiä, niin täynnä koko ajan. Aamun heräät, lähdet duuniin, tuu töistä, muutamat tunnit ehit ole, yöllä syöttelee. Isomman osan ajasta toki Inka hoitaa, mutta on niin kuin väsynyt kaiken lisäksi ja koittaa saada settiä aikaiseksi, koittaa saada settiä ulos ja ei tiedä yhtään missä menee niin kuin itsekin niin kuin videoiden suhteen ja mitä on niin kuin kuvannut, mutta pyritään saamaan jonkun näköistä kamaa aikaiseksi, että saisi niin kuin lauantaina aina jonkun setin aikaiseksi. Kävin hommaamassa tänne tämmösen pienen hyllykön. Tää on niinku 40 senttiä syvä ja olikohan 90 senttiä leveä, eli mahtuu sopivasti niinku tohon reunaan. Ja tän ajatus on, että kun chaserista puretaan osia, niin mä saan nämä kaikki puretut osat nätisti tuohon hyllyyn, eli ne pysyis niinku siinä järjestyksessä. Täällä sitten pari roskista, sekajätteet ja sitten pahvia ja sitten muovit ja metallit kerää vielä erikseen. Ja sitten tänne puolelle sama homma, eli samanmoinen tuo tommonen hyllykkö ja siinä on laatikoita. Sinne saadaan sitten auton osia jemmaa. Esimerkiksi niitä tukivarsia kun mä irrotin, niin niitä on sitten täällä jemmassa ja sitten laatikolla voi käyttää ne myös tuolla pulverin maalattavana, niin pysyy kaikki hyvässä säilössä. Nyt on 2 niinku hyllyä, eli tuolla päädyssä ja tässä päädyssä, niin saadaan sinne sitten tavaraa niinku laitettua nätisti paikalleen ja merkattua. Mä ajattelin, että tässä voisi pikkuhiljaa lähteä purkaa konehuoneen puolelta tavaraa ja voisi lähteä kaivaa tätä ahdinta tuolta esille, ottaisi pakasarja pöydälle ja voitaisiin katsoa, että mihin asti tässä tänään päästään. Ihan ensimmäiseksi voisi ottaa täältä miinusnavan irti. Se on siitä irrotettu. Täältä laittaa toi takaluukku lukkoon, niin ei mene sit lukkoon kun napaa irti. Se saa olla siinä tollain avoimena. Sitten tänne puolelle siirtyy. Ihan ensimmäiseksi mä otan täältä ton hahtoputken irti. Sitten irrotetaan täältä klemmari, otetaan tuolta toi teline pois ja sitten tää ilmansuodatin ja ilmamassamittari ja himuputki tosta kokonaan pois. Saadaan sitten jo aika hyvin tähän tilaa.
rupeahan avartuu täältä kans sitten aika lailla. Ja sit otetaan tosta irti, sit lähtee täältä koko paketti pois. Ja ahdinhan on tuolla alhaalla sitten. Ei mikään kummosempi homma sitten sitäkään ottaa tosta pois. Tätä nyt ei enää toivottavasti jatkossa nähdä. Siitä rupee sitten pakosarja häämöttää ja siitä toi pelti pois. Sieltä nyt näkyy itse pakosarja ja ahdi kokonaisuudessaan. Ja siitä sitten pitäisi lähteä irrottelemaan. Joo, siitä olisi nyt kaikki pakosarjapultit ja mutterit irrotettu. Tää liikkuu täällä niinku vapaasti. Sitten on tuolta katin jälkeinen mutkaputki, mikä tulee sitten tänne itse pakosarjaan, eli tänne valuosaan kiinni, niin se on irrotettu tuolta. Käytännössä sitten täällä on vielä öljyputkea ja sitten vesiletku irrotusta tuolta alhaalta, niin sit pikkuhiljaa pitäisi lähteä tuo paketti. Se on niinku tältä päivältä. Kello rupeaa nyt olettaa sen vertaa, että on pakko käydä nyt pesun kautta nukkumaan huomenna aamulla taas duuniin. Ja siellä on taas nyt ensi yönä pari autoa huudettavana ja saa nähdä jääkö auto sieltä päästä meille. Tässä suht päivittäin aina huudettu, kun siellä on tarjontaa, mutta. Ei nyt tiiä, tsekataan sitä sitten mahdollisesti huomenna, jos niinku auto sattuisi jäämään. Tän parissa jatketaan ensi kerralla, kun tullaan tänne autotallipuolelle. Otetaan sitten tuo pakosarja ahdin tuota pöydälle ja tsekataan sitä sitten läpi. Ja sit siihen tulee tosiaan HX35 holsetti, mikä mulla oli hommattu. Ja sitten pakosarja pitäisi saada teetätettyä tai mahdollisesti löytää jostain joku laadukas. Mut tsekataan niitä sitten tässä talven aikana kans, kun tätä nyt robotaan. Eli sen oikeastaan mä laitan kamat nippuun ja menen tätä pesukautta nyt nukkumaan. Nyt olisi niinku työpäivä taputeltu. Kotosalla kohta puoli kävin tuossa lähikaupassa hommaamassa Inkalle kukkii. Miksi mä kävin hommaamassa kukkii? Koska meillä ei viime yönä auto huutokaupasta ja on kyllä hyvä fiilis. Yli kuukausi on takana, kun ollaan niinku yritetty huutaa ja nyt vihdoin ja viimein sit jäi ja aivan törkeellä hyvällä speksilistalla. Katsotaan itse autoa tuossa kotona vähän lähemmin niillä kuvilla, mitä mulla on. Tsekataan sitä sitten tuossa kotosalla. Käydään tämän videon parissa vielä läpi. On kyllä hyvä fiilis. No niin, sieltä benkku juoksee oikein ryminällä. Moi! Hei, tossa on sulle kukat. Onneksi olkoon uudesta kesäautosta. Nyt pääsee bemari pois sieltä tallista. Mitä mieltä? Joo. Mä oon tässä tallin puolella ja mä ajattelin, että voitais nyt käydä vähän läpi, että mikä kiesi sieltä tulee sieltä Japanin päästä. Ja otetaan sen jälkeen vielä toi ahdipaketti tosta pöydälle. Vähän päällä kuukausi takaperi keskusteltiin tosi Inkakaan, että olisi makea saada sille kesäkiesi. Ja se on pitkään tykännyt Mark kakkosesta, eli tämmöisestä itsetäk 100-koppasesta sisarmallista. Lähdettiin sit semmoista niinku huutamaan sieltä Japanin päästä. Aluksi lähdettiin vähän miedommalla budjetilla, mut loppukohde jouduttiin sitten vähän nostamaan, kun ei millään niinku tuntunut jäävän. Tai sitten jäi niinku pienestä kiinni. Tosiaan huutokaupasta jäi semmoinen 88 000 ajettu Mark 2 JZX 100-koppanen. Laitetaan tähän heti keulakuva tulemaan. Eli tommonen kaksivärinen on kyseessä. Tuohon tulee korisarja vaihtumaan. Mä laitan siitä kans kuvan tuohon viereen, että minkä tyylistä korisarjaa siihen on tulossa. Ja siinä on Vyrkin CR Kivamitalla. Mun silmiin noi näyttää, että ne olisi 18-19 tuumaset. Siitissä oli merkinnät, että etuset on 8,5 leveät ja takaset 9,5. Otetaan toisesta kulmasta kuva. Yleisilmeltään tosi siisti, ei ole mitään ihmeellistä kolhuuta jälkeen. Välijäähdytin näkyy siellä keulalla, se on blitzin väliä.
pysähdytin siinä. Ulkoisia muutoksia ei nyt äkkiseltään oo, pitää kummosempaa. Katsotaan tuolta takaviistosta, eli sieltä näkyy, että on putkistoa. Siellä oli siitismerkintä, että se on 5G:n putkisto siinä. Ei ole vielä haju, että mitä materiaalia se on, mutta se selvii sitten, kun se auto täällä Suomen päässä. Ja toisesta kulmasta otetaan kans. Kyllä se vaan tuolla korisarjalla tulee olemaan niin erinäköinen. Ja sit siihen semmonen kontispoikka ja ikkunaspoileri, niin siitä tulee kyllä hyvän näköinen. Otetaan tuohon sitten sisustakuvaa. Tosta näkee, että siellä on niinku kuskipenkki on vaihdettu Pridein jakkaraa. Ja sit siinä on ratti päivitetty Nardin ruoriin. Saa nähdä sitten, kun auto saapuu, että onko aidot kyseessä. Siitä oli merkitty, että olisi ollut kyseessä, että osat siinä kiinni. Ja manuaalisväppi tää tosiaan kyseessä, R154, eli sama laatikko kuin tässä mun Chaserissa on. Siitä tykkää kans, että toi sisusta on kans tommonen musta. Eli näitä on kyllä paljon niinku harmaana, semmonen vaalea harmaa sisusta. Niin tykkään, että tää on siellä mustalla kuosilla, ei tarvitse sitä miettiä sitä jälkeenpäin. Säädettävä alustasarja siellä alla. Saa nähdä, missä kunnossa se sitten on. Jos se on tiensä päässä, niin katsotaan, heitetäänkö sinne kans tuommoinen DSBC Racingin setti alle, koska mä oon ollut tässä oman auton suhteen niin aika tyytyväinen siihen sen verran, mitä mä oon sillä ehtinyt ajamaan. Konehuoneen puolella on vapaa virtaussuodatinta päivitetty, ahdintaa vaihdettu. Sitten siellä on hukkaportti. Jotain pieniä muutoksia näyttäisi ainakin olevan. Poikkitukea löytyy. Kurkataan auto läpikotasi sitten, kun se on täällä Suomen päässä ja päästään siihen käsi. Nyt tuossa näkyykin alustapuolta. Siellä on peräpuslaa päivitetty. Enempää alustakuvia mulle ei sit oo. Sen tarkemmin en tiedä sitten, että mitä muuta siinä on päivitetty. Siitin mukaan siellä on kuskon vakaajan tankoja vaihdettu ja kaikkea muutakin tekstiä siellä on, mutta ei niistä vaan yksinkertaisesti saa selvää, kun ei Japania osaa. Mutta näillä spekseillä, mitä tässä on, niin on kyllä päivitetty tosi paljon osaa ja vaikuttaa olevan aika hyvää palikkaakin kiinni. Mutta siitä nyt näki, että minkälainen kiasi siellä oli ja ollaan kyllä tosi tyytyväisiä. Inkalle kesäauto tosiaan tulee. Mulla on sitten tää Chaser ja kyllä mä sanoin, että on se makeeta. Ja Bemari kohtalo nyt tässä vaiheessa on se, että todennäköisesti se pitää tosta saada nyt pois, että saadaan tallitilaa sille markille ja sitä ropaamaan. Mulle ei yksinkertaisesti on nyt sitä aikaa niin kauheasti, että niinku olisi aikaa vaan sitä niinku parsikasaa ja hommaa niitä osia ja upottaa sitä rahaa siihen. Vaikka mä niin lupasin ja tuun tässä lupauksen pettämään. Mutta pitää toi Inka vielä lämmitellä siihen ja tässä viikonlopun aikana käydä vähän sitä läpi, erotella auton osat ja omat osat ja työkalut siitä autosta, niin miettiä, että rupeako siitä jotain myynti-ilmoitusta vaatimaan ja paljon sit olisi mahdollista saada sitten. Markesta tulee sitten jatkossa kans varmasti kaiken näköistä settiä tän Chaserin lisäksi ja Brevis on totta kai sitten vielä. Se on vielä maalaamon puolella, se tulee sitten jossain vaiheessa. Kun jätkät on pohjat saanut tehtyä ja maalattu sen ja sille ei ole mitään aikarajaa, ne saa tehdä ihan rauhassa vapaa-ajalla sitä. Laittakaa ihmeessä kommenttia alle ja mielipidettä, että miltä toi auto vaikuttaa ja samalla tekniikalla se on mitä tässä autossa on ja täysin sama alusta. Kori on vaan sisarmalli. Joo, eli täältä alapuolelta mä nappasin yhden kannakkeen pultin irti, joka oli turbossa kiinni. Täältä otin noi tapit pois. Öljyputket tuolta irti ja sitten letku sieltä irti. Siihen mallille se jäi ja nyt mä nostan ton koko paketin tosta pois. Ja siinä on tää pakosarja nyt laatikkoon nostettu ja siinä on ahdin kiinni, tuolla putkeen letkuu paikallaan. Ja mä en usko, että tän parissa nyt tarvii mitään ihmeemmin lähteä availemaan, tutkiskelemaan, vaan mennään sitten itse sen uuden ahtimen ja pakosarja pariin, kun sitä ruvetaan tänne asentelemaan. Sinne pitäisi saada uusi pakosarja, se pitää ehkä jossain teetätyttää. Jos sulla on mielessä joku, joka voisi tehdä tähän, mielelläni kuulen sitten hintaluokkaa ja minkälainen aikataulu olisi sitten suorittaa semmonen. Ja sitten kun ahdi paikullaan, niin siitä pitää sitten tuo downpipe vääntää. Se on niinku siitä purettu ja on kyllä hyvä fiilis. Se on nyt pois pelistä ja uutta lähtee siihen sitten laittamaan. Nyt rupeaa pikkuhiljaa olemaan paketti kasassa. Minä kiitän, kun katsoit videon ja heittäkää ihmeessä sinne kommenttikenttään jotain ajatuksia ja
Markin suhteen tulee meneessä 3 kuukautta vähintään, että se on täällä Suomessa, niin päästään siihen tutustumaan. Eli on pitkä aika vielä tiedossa, mutta itselleni toi aika kyllä menee tosi nopeasti tässä sarjassa. Talven aikana sitten viritellään tätä chaseria ja katsotaan, minkälaisella aikataululla päästään etenemään ja miten paljon sitä rahaa upottaa tuohon. Ei siinä oikeastaan muuta. Me nähdään taas ensi viikon lauantaina, jos sä täällä terään, morjes.